No joo, ahventa tuli taas ja täällä on Mikkelisaarille ja Kummelkärrissä ja tossa tehnyt vähän täällä Kummelkärri tuolla asemalla tuossa niin vähän remonttia ja vähän kalastellut tässä samalla ja semmoista kovia tuulia. Koillistuulta tuolta pohjoisesta puhaltaa, et ei mikään maailman paras kalakeli, mutta kyllä komeeta ahventa on tullut, et ei siinä mitään ja kyllä tässä nyt sitten taas vähän vetää tästä niinku fileiksi ja mä nyt oikein perkasin tässä, kun yleensä niin fileeraan sitten suoraan vaan, mutta mä ajattelin, että nyt mä kyllä oikein perkaan ja vähän mukavempi sitten fileoida tietysti, niin ei siinä mitään. Niin pannapas tuolta vähän tuohon nuon, niin noin ja sitten tuosta tolla tavalla ja sitten tuosta ja sitten housutetaan tuosta ja siinä on sitten sillä tavalla niin kyllähän se tämmöstä, mutta nythän on vielä toukokuukin vasta ja merivesi on 12 astetta ja viime viikon loppuna kun olin täällä niin merivesi oli 9 astetta ja sitten olikin simppuja aika paljon, että simput ei ole mitenkään niinku kivoja, että tässä on tosiaan joku, olisiko lintu käynyt vähän hakkaamassa sitten, mutta ei se mitään haittaa. Joo, fileitä mä tuosta otan, niin semmoista joo. Ei siinä sitten sen kummosempaa. Kyllä kylmää on. Ei oo kesä vielä. Ingen sommarennu, näin on vaan. Ja sauna mulla on tossa päällä ja kaiken näköistä täällä tänään jo touhunnut ja maalannut ja huomenna jatkan sitten ja ei siinä mitään, että näin se vaan sitten menee ja muutama kilo pakkasessa jo filettä, niin tästä tulee lisää sitten, saa viedä tonne sitten vähän, ketä sitten haluaakaan noista mun tytär ja isä ja itsekin syön tietysti ja siinä sitten näin se on vaan sitten joo. Ei tässä mitään, niin tällä tavalla. Saa nyt nähdä, huomiseksi on luvattu jo parempaa keliä, niin huomenna mä lähden luultavasti kyllä sitten kaupunkiin. Niin hoitaa vähän muita asioita ja täällä sain aika paljon nyt kyllä tehtyä viikonlopun aikana taas, että sitten juhannukseksi sitten niin aukasen toisen kanssa sitten tän kahvilan taas, niin ei siinä mitään. Mutta sanotaan nyt näin, että mä otan tuosta yhden vielä, niin näinhän se sitten tapahtuu. Ja tää lasta on tosi hyvä muuten, sillä on hyvä vetää tuosta. Joo. Muutama turistivene täällä on käynyt tänäänkin ja kävivät tuolla ylhäällä tornissa kattelemassa ja katsoivat kun tuuli niin lujaa ja semmoista. Vaahtopäitä menee tuolla selällä kyllä niin kovasti ja mutta tällä tavalla sitten ja ketä ahventa saa niin kannattaa kyllä oppia fileoimaan, että kyllä se vaan niin hyvää on sitten kun heittää pannulle niin tämän parempaa oikein olekaan sitten.
Siitä tolla tavalla. Ja tuo tuonne ja tuo sitten tuonne. Joo, semmoista. Me odottaa nyt hanskat pois, että mä saan pysäytettyä tuo kännykän ja terveisiä vaan täältä Kummelshäristä ja Mikkelisaarilta ja mä voin tosta vähän nyt vielä niin tonne päin sitten. Siellä on asema ja saunaa. Mee muuten ihan kohta ja semmoista. Ei siinä mitään. Aamulla sitten taas vie verkot, jos siltä tuntuu. Ei muuta kuin terveisiä täältä.